Tervehdys rakas YouTube-yhteisö. Vetoan teihin avunpyynnön muodossa. Mä rakensin hiljan itselleni semmoisen myynti-ilmoitus optimointisoftan zelli.fi ja sen tarkoitus on helpottaa käytetyn tavaran myynti-ilmoituksen laatimisen. Se on nyt, mä oon rakentanut sitä 2 kuukautta ja se on nyt loppusuoralla. Rekisteröimistä on tällä hetkellä kiinni, mutta mä oon melko valmis ottaa vastaan demokäyttäjiä. Demokäyttäjät on ilmaisia siihen asti, kunnes mä saan tämän softan parempaan kondikseen palautteen avulla. Eli tämä sovellus lyhkäisyydessään toimii siten, että kun mä myyn tavaraa, niin aika usein mulla ei ole mitään hajua, että miten joku vaate pitäisi kirjoittaa ja mikä siinä on oleellista. Niin mä nyt demoon, miten mä myyn esimerkiksi farkut, joista mulla ei ole mitään hajua. Eli mä menen uusi ilmoitus, valitsen yksi tuote ja sitten mä klikkaan vihreät kenttää ja siirrän tietokoneelta mun kännykällä ottamani kuvat niistä farkuista. Farkuissa tai vaatteissa yleensäkin tämä ohjelma tykkää tosi paljon, kun noi paperiläpyskät, mitkä on vuorissa kiinni vaatteissa, niin näkyy. Siellä on tekstiä noista vaatteiden spekseistä, niin tämä sovellus tarraa niihin tosi hyvin. Sitten kun mä oon ladannut, niin mä pääsen seuraavaan steppiin, missä pitäisi lyhyesti kuvailla ehkä tärkeimmät ydintekijät. Tässä tapauksessa mä sanoisin, että hyvässä kunnossa, ei näkyviä vaurioita. Tämä ohjelma sitten ottaa noita tekstejä, mä voisin halutessani lisää niitä useampia, jos olisi aiheellista, mutta tässä tapauksessa ei ole. Niin tämä ohjelma ottaa ne ydinasiat ja sitten prosessoi ne ja luo sen lopputekstin niiden perusteella. Tässä tietysti sanomattakin selvää kannattaa olla rehellinen, ettei tule aiheutettua mielipahaa kautta ehkä jopa, en nyt tahdo sanoa rikollista toimintaa, mutta ehkä ei parhainta mahdollinen lähestymistapa tähän. Mä hyppäsin sitten 3. steppiin ja painoin tunnista kautta analysoi kuva, niin sitten tämä appi tsekkaa ne kuvat. Se tunnistaa tuossa merkin ja mallin, jotain teknistä tietoa, 100% puuvillaa. Hienoa, en olisi itse jaksanut kautta osannut kautta hoksannut kirjoittaa. Käytettynä 10-25 € on hintahaarukka näille. Okei. Uutena 45 €. Okei. Mennään seuraavaan vaiheeseen ja tässä on tämä pyyntihintakohta. No, mutuu tuntumalla laitan, että tuosta haarukasta 15 € kuulostaa semmonen, että mä pääsen niistä suhteellisen nopeasti eroon. Sitten on vähän asetuksia, että millaista myynti-ilmoitusta kaivataan, niin tässä mä yleensä käytän luovuutta 0,8. Se rupeaa runoilemaan siinä jossain vaiheessa, niin en suosittele menemään ihan tonne syvimpään päätyyn. Myyntisävy on 4 on ihan hyvä, sama se rupeaa runoilemaan, mutta sitten ikään kuin alkaa kuulostaa vähän myyjältä. 4 on ihan hyvä ja avainsanojen laajuus 4. 5 ei suositella, kuten huomaa tästä erittäin kirkkaasta varoituksesta, koska jotkut alustat ei yksinkertaisesti hirveästi diggaa siitä, että niitä hakusanoja on hirveästi. Sitten täältä mä valitsen kielet, jotka mä haluan, eli suomi, englanti ja ruotsi, ja minulta nämä voi noutaa ja mä voin myös toimittaa ne. Sitten mä klikkaan luo ilmoitusta, ja jos mä oon nyt 2 kuukautta rakentanut tätä softaa oikein, niin se tulostaa sen kiltisti ja tosi nätisti. Toivotaan parasta ja katsotaan. Tosiaan rekisteröiminen on suljettu, mutta odotuslistalle voi ilmoittautua ja mä luulen, että mä päästän sisään 10 ensimmäistä ihmistä.
ehkä pari viikon päästä, jotta mä saisin kerättyä vähän mielipiteitä kautta kehitysehdotuksia, koska ei voi olla, että mä oon ainoa, joka on tätä miettinyt. Varmasti on muita ihmisiä, jotka tarvitsee tätä ja näkee tässä rahallista arvoa, jolla toivottavasti mä pystyn rahoittamaan muiden sovelluksieni kehittämisen, joita mulla on liuta. Zelli.fi. Ollaan nyt viimeisessä askeleessa ja täällä on otsikot, niitä voi klikata ja se kopioi sen. Myynnissä hyväkuntoiset Oliver Stone Authentic Denim farkut. Nämä ovat klassiset ja laadukkaat farkut, jotka sopivat monipuoliseen käyttöön arjesta vapaa-aikaan. Täydellinen valinta arkeen. Koko on C54 ja materiaali 100% puuvillaa. Tästä mä diggaan tosi paljon. Asiaa konkreettista ja tärkeää. Pesuohjeita. Loistavaa. Loistavaa. Tämähän näyttää erittäin ammattimaiselta. Tässä on suomenkielinen osuus, sitten on tämä separaattori eli eristysviiva, sitten on englannin kieli, eristysviiva, ruotsin kieli, eristysviiva ja lopuksi tulee nämä avainsanat. Mä dikkaan tästä, mä klikkaisin täältä ja nyt se on kopioitu ja mä voin syöttää sen vaikka tähän. Miten mä kerään palautetta tulevaisuudessa? No tässä on tää miten tämä onnistui. Tähän voi kirjoittaa risuja ja ruusuja ja sitten meillä on vielä tukipyynnöt sivu. Eli sieltä voi lähettää tukipyyntöjä. Tässä on sitten hassu banneri. En voinut vastustaa tätä, mutta se näyttää, että milloin kannattaa julkaista missäkin, esimerkiksi Suomessa. Oho, onpas ruma. Pitää korjata. Suomi maana, se katsoo parhaimmat ajat. Arvioi suurin piirtein, että milloin jengi on paikalla eniten netissä. Kauppapaikka, huutokauppa. Huutokauppamoodissa se laskee sen, milloin sen pitää päättyä. Eli riippuu alustasta. Esimerkiksi huutonetillä on näyttää, että milloin se päättyy. Mutta mä käytän tätä kauppapaikkaa, koska itse käytän Facebook Marketplacea, Vinteria ja sitten, mikä se oli, tori.fi. Semmosia mä käytän. Tämmönen softa. Jättäkää kommentteja, miltä vaikutelma vaikutti. Onko tälle hyötyä? Ei ole hyötyä. Palautetta tässä vaiheessa. Kiitokset. Zelli.fi, niin pääsee sitten odotuslistalle. Mä näen sitten sähköpostit, jotka on kirjautuneet, niin vähän ajan päästä, kun mä saan vielä vähän aikaa hioa tätä, niin mä lähetän sitten kutsut. Aloitetaan Suomesta ja katsotaan sitten, että tarviiko levittäytyä laajemmalle. Suurkiitos teille huomiosta ja arvostan kommenttejanne. Tulkaa jättämään. Moi moi!